ilma, jota hengitän. Olet kaikki, minkä ymmärrän. Tähdet taivaalla muita varten on. Silmäs mulle suovat auringon. Tervetuloa haastatteluun, Henri Jokinen. Paljon kiitoksia. Joo. Ja te olette PNP-yhtyeen kanssa jo pitkään keikkailleet. Oletteko kuinka kauan suunnilleen, osaatko sanoa? No nyt tulee tai itse asiassa kun marraskuussa, niin tuli 4 vuotta. No niin. Sitten me aloitettiin tämä, mutta aluksi oli sitä koronahässäkkää siinä. Niin. Se eka vuosi, mutta 4 vuotta ollaan oltu niin kuin tällä. Kyllä. No nyt sitten, oliko se tammikuussa, kun sä oot lähdössä armeijaan, eli saattaa tulla vähän muutoksia. No joo, tulee sen verran, että ainakin niin kuin itsellä sen puolen vuoden ajan varmasti tulee, niin kuin, että tulee keikkoihin pieni tauko, mutta keikkoja me kuitenkin jatketaan ja itsekin on se tarkoitus juhannuksessa viimeistään päästä vallan täysin takaisin. Joo, no niin. Mites on tämä mennyt kesä? On tainnut olla teidänkin osalta aikas vilkas, vai kuinka? On ollut oikeastaan koko vuosi. Ihan niin kuin sieltä alkuvuodesta asti niin oli todella niin kuin työntäyteinen ja ollut kyllä todella niin kuin mukava tämä koko vuosi, että töitä on ollut mukavasti ja porukka on tykännyt, niin siinähän se niin kuin on ollut oikein kivoja keikkoja kyllä koko tämä vuoden ajan. Kyllä, täällä Hurmion 20-vuotis ja yhdistetyissä pikkujouluissakin tänään, niin porukka kyllä tykkäsi oikein paljon teistä ja innokkaana tanssi. Että. No joo, se oli kiva huomata ja oli oikein kiva olla kyllä osa juhlaa ja saada esiintyä täällä. Että oli kyllä hieno ilta. Se on aina esiintyjällekin mukava asia. Totta kai. Mites, onko jotain uutta materiaalia tulossa lähiaikoina tai uusia biisejä? Ootteko suunnitellut mitään? No joo, kyllä tuossa niin suunnitelmia on tietenkin nyt, kun tulee puoli vuotta näistä niin live-keikoista aika lailla taukoa, niin nyt olisi ennen niin kuin tämän kuukauden aikana aika tarkoitus vielä laulaa muutama kappale nauhalle ja sitten varmaan tuossa vuodenvaihteessa sitä ainakin julkaista. No niin, se on oikein mielenkiintoista. Eli tulevakin vuosi kuitenkin niin tulee olemaan sitten todennäköisesti keikkatäyteinen ainakin kesän osalta tai siitä eteenpäin. No joo, toivomuksena on näin tosiaan, että kesällä päästäisiin taas jälleen sitten siviiliä saataisiin armeijan puolella vuodella alta, niin päästäisiin jatkamaan sitten näitä hommia, että ainakin tällä hetkellä keikkatilanne näyttää ensi vuodella hyvältä ja tarkoitus on sitten jälleen lähteä taas niin uudella ilmeellä ensi vuonna liikenteeseen. Mites, oletko ollut koskaan laulukilpailuissa? No on kerran, istuvuoteena. Silloin oikeastaan kun mä nämä hommat aloitin, niin, silloin olin Tango nuorikisossa ja pärjäsin siellä ja voitin kisan. Ja siinä on ainut niin tämmöinen kisailu, että mä en oikein tavallaan sitten, se oli hieno kokemus se, mutta sitten kuitenkaan mä en ole sen jälkeen sitten en ole lähtenyt enää laulukisoihin, että on päässyt kuitenkin toteuttamaan tätä työtä tällä niin kuin työn merkeissä, niin on päässyt toteuttamaan tätä asiaa. Mikäs siinä, kun ääni on mahtava ja yleisö tykkää? Niin kyllä, ja koko ajan pyritään kehittämään ja parhaamme yritetään ja katsotaan, mihinkä se riittää. Että no niin. Sillä tässä lähdetään hyvin tällaisella niin kuin perinteisellä pohjalla, että katsotaan, mihinkä asti päästään. Ainakin tämän illan perusteella näytti ihan hyvältä. No kiitos, kiva huomata, että näin oli. Kiitoksia. Kyllä. Ei muuta kuin kiitoksia Hurmio ja omani puolesta tästä haastattelusta. Kiitos paljon, kiitos teille. Ja nähdään lavoilla. Nähdään lavoilla. Oikein hyvää joulunarussa kaikille. Kiitos. Kerro mitä tekisin. Kerro minne menen nyt. Tunteen meistä kadotin. Mitä lienet päättänyt? Tahdon sinut takaisin.